Mä kuulin, että Metropolialla olisi joku oma kirppari. Missäköhän täällä se voisi olla? Olisiko se jossain täällä etusivulla? Ehkä ei näy. Olisiko se? No ei kyllä näy tossakaan. Ehkä täällä yläpalkissa. No ei kyllä ainakaan tuo. Ei. Siis missä se voi olla? Onpa hyvin piilotettu. Ehkä, no joo. No mikäs näistä sitten? Tämä, joo. Tää se voisi olla. No hei tossa. Toisen nyt täytyy olla. Toi. Jes, nyt se löytyy. Okei. Siis hetkinen nyt. Eihän tää voi olla totta. Ei. Siis mitä tää on? Ei voi olla totta. Oho, no nyt näyttää paremmalta. Tältähän sen kuuluikin näyttää. Ja siis täällähän on vaikka mitä.